ja tästä se kuva onneksi sitten jo, tai onneksi nähdään, että toivottavasti siellä ei käynyt niin pahasti kuin tuossa tilanteessa voi käydä. Niin. Satasen mä keskityin seuraamaan Teron heittoa, niin harvoin herra Härkönenkin jää täysin äänettömäksi. Harvoin. Oli todella. Ja tässä tietysti keihäskilpailu latistuu tavallaan fiiliksen. Siinä nähdään, kun se tulee Andrew Haun ohitse. Ja se on Salim. Tuleeko se kyllä, Salim Saideri käteen? Tällä kuvalla ei kyllä kannattaisi herkutella enää. Se on Salim. Se tulee tuonne, tuonne siis... Tulee tuonne kylkeen, kylkeen ikävästi tulee, ja nyt on kyllä... Toivottavasti mitään ei sattunut. Keihäskilpailussa siis todella ikävä onnettomuus. Tero Pitkämäen keihäs ohi sektorin 3. heittokierroksella, ja se osuu pituuskilpailussa mukana olevaan nähdäksemme Salim Saidiriin tuonne kylkeen ja rintaan. Ja tässä nähdään vain mikä tuska on Pitkämäellä, koska hän ei missään tapauksessa tietenkään. Tässä nähdään tämä heitto, siis Pitkämäen 3. kierroksen heitto lähtee tästä ja se kaartaa tuonne vasemmalle pituushyppypaikalle, jossa miesten pituushyppykilpailu on täydessä vauhdissa. Ja siellä on Salim Saidiri ja se napsahtaa suoraan siihen rintaan tuohon kylkeen. Oikeaan kylkeen ja jää siihen vähäksi aikaa